pelaile Last of Us jälleen, ja siinä nyt sitten tällä kertaa otan aiheeksi sen toisenkin puolen. Luin nimittäin tämmöisestä, sanotaanko vihervasemmistolaisen agendan vedättämästä mediasta, semmoista materiaalia, missä ihmiset oli tosi pahastuneita tähän peliin sen takia, että tässä tämä trans-asia on käsitelty tosi omituisesti. Tässä on tosiaan yksi semmoinen sivuhahmo, joka on semmoinen lapsi, joka sitten on tämmöinen trans-ihminen. Ja sitten tästä ratkaisusta ei ole tykätty sen takia, että siitä on tehty tämmöistä traumapornoa niin sanotusti. Että ihmiset on vihaisia siitä, että sille tapahtuu kamalia asioita ja miten tämä deadnameataan ja kaikkea muuta vastaavaa, ja näiden pelintekijöiden täytyisi tietää, että minkälainen väkivalta on ok. Ja tämä avasi mun mielessä semmosia asioita, jotka on tietysti tärkeitä. No ensimmäinen on varmaan tietysti se, että jokainen nyt tietysti rakentaa peleistä mielikuvia, ja jokaisella on varmaan jotain semmosia arvoja, jonka vuoksi jokin asia on kategorisesti pahaa hänelle itselleen. Eli esimerkiksi itelläni on vähän se, että mä oon tykännyt siitä, että ei pidä koiria ampuman. Et mulla on vähän semmonen, että mä en oo tykännyt siitä Saksan paimen koirain ampumisesta sit niinku Einstein 3D:n, elikkä suunnilleen niin kauan kuin mä oon pelannut, ihan suoraan sanoen. Että mä en niinku oo koskaan tykännyt siitä, että sitä on, mutta et ihmisiä ihan sama, mut niinku koiria ei. Kun ei ne koirat voi niinku valita ja ei oo tavallaan valtaa päättää sit niitten kohtalosta, että niille ei oo mitään semmoista, että miksi ne ois niinku ajanut itsensä siihen tilanteeseen, missä niille seuraa jotain, että ne ei niinku, se ei vaan niinku oo mun mielestä oikein. Mut niinku tässäkin nyt sit tietysti niitä aina välistä on niitä koiria, ja niille käy kyllä yleensä aika huonosti. Mun tapauksessa ne yleensä kävelevät miinaan strategisista syistä, tämä kuitenkin on peli. Ja siinä mielessä mä ymmärrän, että jotakuta voi ärsyttää se, että on naisprotagonisti tai jotain muuta. Ja samoin tietysti, jos transihmistä nyt kohdellaan kaltoin jossain pelissä, niin se tietysti voi olla semmoinen asia, että sitä ei halua, etenkään jos on transihminen, jota oikeassa elämässä on kohdeltu kaltoin. Mutta näissä aina tulee just se, että se loppujen lopuksi tiivistyy siihen, että ketä on oikeasti ampua. Tää ei oo niinku mitenkään niinku yksinkertaista, kun niinku näkyy, niin tää ei oo niinku kauhean ystävällinen peli tässä. Mä just ammuin kahta ihmistä. Ja joku voi sanoa, että se on aika kauheeta, koska tää on käytännössä siis raakaa julmaa väkivalta. Ja kieltämättä siis koko tää pelihän nyt muutenkin on semmonen, että niissä on puolia, jossa ne on aika, sanotaanko, moraalisesti kyseenalaisia. No, se ei kuollu. Se on just se ongelma, just se, että kehen kohdistettu väkivalta on ok, ja se alkaa muuttua tosi hämäräksi tosi äkkiä. Mä oon joskus tehnyt semmosia kompilaatioita, jotka on mua itteeni häirinnyt siis siitä, että elokuvissa tulee hirveä valitus monesti siitä, että jos ammutaan niin kuin naisia. Mut sit taas niin kuin se miesten ampuminen jopa silleen, että miehiä ammutaan päähän, niin se on tosi yleistä, ja niistä on tehty semmosia vertailujakin, missä sitä tosiaan niin kuin nähdään, että se on jotenkin niin kuin luonnollisempaa, että miehen kohdistetaan väkivaltaa elokuvissa. Että se kertoo jostain arvoista johonkin suuntaan, ja se ei ole läpeensä ongelmatonta ja yksinkertaista missään tapauksessa. Ja se kaikki tavallaan tiivistyy siihen, että moni ei ole tykännyt tästä tämän pelin alusta, kun siinähän sille Joelille käy vähän silleen kalpata, ja Joel ei oikeastaan saa tehdä hirveästi mitään siinä sitä ennen. Ja se on kuitenkin sen aikaisemman pelin protagonisti, niin siihen monella on syntynyt semmonen kiinteä suhde. Että se on niinku tärkeä hahmo, ja onhan se tärkeä hahmo ja kaikkea muuta. Ja mä niinku ymmärrän sen tavallaan, että se
on silleen, niin kuin se tuntuu tosi turhalta se kuolema ja se ei ole niin kuin läpeensä hyvin käsikirjoitettu edessä, että sitä peliä voisi parantaa tosi monella tavalla suhteellisen yksinkertaisilla tavoilla. Mutta mä näkisin, että siinä Soulissa haasteellista just se, että osa on niin kuin dissannut sitä, että se on huonoa käsikirjoittamista ja huonoa käsikirjoittamista ja huonoa käsikirjoittamista. Ja sit toiset on sitä mieltä, että se on tosi hieno ja jännä juttu. Mut oikeesti se on tosi tavallista tarinankerrontaa, että siis on semmonen hahmo, joka tapatetaan, jotta sit saadaan oikeutettu se kostotarina. Se on vaan yleensä silleen, että se on hyvää tarinankerrontaa monesta silloin, kun miesprotagonistin vaimo ja perhe tai jotain, niille käy joku semmonen turha ja julma kuolema, missä ne ei saa oikeastaan tehdä mitään muuta kuin ensin osoittaa, että ne on joku suhde sen kanssa. Ja sit niinku se tuhotaan sen takia, että on tavallaan joku tämmönen idylli, joka tuhotaan, ja sit se kosto on niinku oikeutettu ja bang bang bang. Ja siinä mielessä tää on hyvin tavanomaista tarinankerrontaa, että ainoastaan sukupuoliroolit on vaihdettu nurin päin, joka tavallaan tekee sekä siitä kehumisesta, että siitä haukkumisesta vähän semmoista mehiä. Tavallaan se sukupuolirooli nyt niin kuin, on sen nyt ehkä jollain lailla aavistuksen sen kliseen twiikkaamista, että se on ehkä aavistuksen luovempi kuin jos se olisi nainen, mutta ei niin kuin merkittävästi, että se klisee kuitenkin toistaa itsensä. Ja siinä mielessä mä pidän tätä niin kuin hyvin keskinkertaisena tunteiden herätys pelinä, mutta siis sitähän Last of Usit on. Se ensimmäinen peli alkaa sillä, että sä pelaat sitä sen tyttöä ja sit se tyttö tavallaan niinku kuolee ja sit se yhteiskunta murtuu siinä ympärillä ja se on se lähtötila, mistä se Joel sit saa sen tilanteen, jossa se sit kasvaa sen koko sen pelin ajan ja siellä välillä niinku kuolee emotionaalisesti kärsivillä tavoilla koko ajan ihmisiä ja ne tapaa jotain ihmisiä, jotka sit kuolee ja niinku kaikkialle tapahtuu kaikki hirveet juttuja. Et siinä mielessä mä en niin kuin pitäisi välttämättä niin kuin dead namingia sitä niin kuin raaimpana juttuna, mitä tässä pelissä tapahtuu. Alice hakataan putkipampulla, sekin on pahempi kuin se, että Alice on tuossa. Se on aika kamalaa tavallaan ja sit se, että niin kuin joku vertaa sitä, että se dead naming on se, mikä on hänelle liikaa, kun tuossa on Alice. Mulle ei niinku järki tavallaan riitä yltää siihen, että siis tää on Last of Us ja melkein ainut, joka saa tässä pelissä se onnellisen lopun, on se translapsi. Tai no siis niin onnellisen lopun, kun tässä Last of Usissa nyt ylipäätään pystyy saamaan. Ja tää tavallaan niinku kertoo just sen, että tää tämmönen ideologia juttu värittää yllättävän paljon näistä pelikeskusteluista. Ja se on tavallaan ihan hyvä, että silloin arvoja ei niistä arvoista käydään juttelua ja ne ei ole niinku välttämättä kauhean ilmiselviä ja yksiselittäisiä. Joo, tässä pelissä kaikille tapahtuu koko ajan hirveitä asioita, joten tavallaan semmoinen ajatus siitä, että pitää miettiä, että minkälaisesta väkivallasta yleisö tykkää, niin se on vähän semmoinen surullinen viesti, ja mä en välttämättä halua olla mukana siinä keskustelussa, joka ajaa ihan hirveästi sitä, että keitten kuolema on okompi kuin toisten ei, tavallaan etenkin kun tämä konteksti on se, että kaikkien kuolema on silleen kevyttä, että se on vähän silleen kenenkään elämällä ei ole arvoa, että tää on vähän tämmönen raaka maailma ja se tietysti
jossain määrin on aina ongelmallista, ja tietysti niin kuin pelietiikassa aina se täytyy huomioida. Hälis. Että hälis. On nyt varmaan mitään tämän järkevämpää sanottavaa tässä on, kunhan ihmettelen, että...